Hello. Joo, uusille tilaajille, niin terve vaan teille kaikille ja tervetuloa mun kanavalle. Ja jos olette vähän aikaa kattonut videota, niin varmaan huomaatte, mistä on homman nimi. Bikepackin eräily ja metsässä rymyäminen ja vähän siihen samaan sitten totta kai liittyy tämä murakas harrastuskehon rakennuskin, mutta nykyään jo vähän erillä tavalla, mitä se oli joskus nuorena poikana. Joo, sitten tänä vuonna niin lähdetään uudestaan Kaldøyviin ja Kaldøyviin tosiaan jo, nyt vedetään tuplat siellä ja säädyt tarkoittaa 215 kilometriä, kun se nyt tulee sitten 2 päivään maastoa jo täysjäykällä gravelilla. Kahtoo nyt sitten onko keväällä painetta sen verran tilillä, että saisi hommattua toisen pyörän tai siis rungon tai vaihtoehtoisesti sitten graveliin joustohaarukan, mutta siihen nyt on vielä aikaa, niin ei kannata siihen tuhlata energiaa enemmän tällä hetkellä vaan kovaa reenaamista. Ja tuossa otin nyt puoli tuntia. Oli tarkoitus ottaa soutuun, mutta oikein nivunen, niin päätti minun puolesta, että jätetään 25 minuuttiin, mutta toi on aika rankka toi vanha koulukunnan soutulaite. Tuommoinen 25 minuutin soutu, niin varmaan vastaa tunnin fillarointia. Että ei se nyt haittaa mitään. Ruvetaan nyt ottamaan sitten joka toinen viikko se vähintään puoli tuntia. Niin, ja 2 kertaa viikkoa sitten toki ihan peruslyllerystä maantiellä näin talvikaudella. Tää etelän keli kun on mikä on, niin ei aina tiedä mitä siellä sattuu tulee vastaan. Nastarenkata mulla ei vielä oo. Auton korjaamiseen menee tämän kuukauden nastarenkaat, että voi olla, että pyörän päälle ei niin useasti päästä kuin haluttaisi. Mutta joo, tarkoitus olisi kumminkin olla niin maanantai ja lauantai on semmoiset päivät, että päästään rymyään sitten tonne tien päälle ja sitten kun kevät koittaa taas, niin sitten ruvetaan maanantai-päivät, kun aina on töistä vapaata, niin silloin koittaa se niin sanotusti rankin reeni koko viikolle, eli rymytään vähintään 8 tuntia mettäpolulla. Tehdään joku lenkki Paavan polulle tai Paavan polulla on jo valmis lenkki, mutta kierretään muutama lenkki siihen lisää, niin saadaan vähän lisää pituutta. Tai sitten tässä meidän Kellokosken radalla. Tai se mikä ratapolkuhan sielläkin menee, mutta siitäkin saadaan aika nätti lenkki, että siihen tulee vähän siirtymään, niin kerkiää palautua. Ja sitten lauantaina tehdään toinen pitempi lenkki maantiellä tai sitten vähän huonompi kuntoisemmilla teillä tuolla. Niin mulla ei sielläkin semmoinen suosikkilenkki, mitä on paljon ajanut, niin ei siinäkään mielessä tule mitään hätiä mitiä. Käsi väsyy tuon soutureenin jälkeen, niin pannaan kamera näin. No nyt. Viime vuonna Kaldøyvi meni ihan hyvin, että ukko nyt jaksaa, kun on tämmönen dieselveturi, ei siinä ollut ikinä mitään hätää, mutta se oli tietenkin odotettavissakin, että kädet väsyy. Mutta ne väsyy yllättävän nopeasti, varsinkin lopussa, kun joutuu niin paljon jarrujen päällä. Että nythän onneksi fillarissa on tupeles ja insertit sisällä ja kevyemmät vanteet tai hiilikutuvanteet lauffista. Niin sinänsä helpottaa sitten, jos se homma joustohaarukaan, niin se helpottaa vielä enemmän sitä urakkaa. Mutta reeneissä tänä vuonna panostetaan lähinnä just forkkuihin ja se mitä uskaltaa, kun tuo rannehan on repeytynyt oikealta puolelta rusto kokonaan, niin se aiheuttaa sitten semmosia omalaisia juttuja sekin tietenkin, että joutuu vähän kuuntelemaan, että siis se on vaan onneksi osittain repeytynyt, mutta vaara voi olla, että se repeytyy kokonaan. Sittenhän se on leikkauspöytä. Mutta sen rajoissa mennään ja yritetään reenit tehdä sen mukaan, että se
pysyisi ehyenä. Ja sehän nyt on vaan hammerkurlia ja kiertää hauviskääntöä ja eritoten muutenkin yläselkää hartiaosastoon voimakestävyyttä vieläkin lisää. Että toi soutuhan nyt on hemmetin hyvä siinä hommaan. Mutta muuten jatketaan reeniä samalla tavalla kuin viime vuonnakin. Muutoksia tulee vaan tuohon maastoajoon. Et tottuu kroppa siihen rytkytykseen ja kivikkoon ja kaikkeen muuhunkin. Ajamaan oppii ajamalla, ei siinä paljon muu auto. Mutta minä rupean tekemään aamupuuroa ja tässä oli tämmönen pikainen triffi, mitä tässä tapahtuu. Ja lähdetään taas tässä jossain vaiheessa vähän retkiajoakin harrastamaan kyllä, ettei se pelkkää reeniä elämä ole. Kyllä se on ihan retkeilyä ja repuun kanssa tonne mettään vähän ja vähän nautitaan myös sitä ajamisesta, ettei se ole pelkästään verenmaku suussa, mennään tuolla peräsuoli pitkällä, oksennetaan tienposkessa. Vaikka sitäkin se välillä voi olla. Se on ihan kivaa välillä. Mutta ei muuta kuin mukavaa viikonloppua ja palataan astialle taas heti kun siltä rupeaa tuntumaan. Tai uutta videota pukkaa. Ja tervetuloa tosiaan jo uusille katsojillekin. Pistäkäähän peukkua eteenpäin. Ei muuta kuin mukavaa viikonloppua. Moro!